Oikein hyvää huomenta kaikille täällä paikan päällä ja pitäisikö nyt sanoa silleen niin kuin televisiossakin, että myöskin siellä kotikatsomoissa, koska tämähän nyt välittyy sitten ties minne tässä maassa, kun meillä on tämä striimaus tässä käytössä. Tosi mukavaa, että tämän päivän aihe on kiinnostanut näin isoa joukkoa täällä Päijät-Hämeessä. Eli siis meillähän on keskiössä tänään perhehoito ja nimenomaan sen yhteiskehittäminen siltä pohjalta, mitä nyt sitten viime syksynä on THL:n vetämänä valmistunut tämmöinen mallinnus, niin se on myöskin tässä meillä tai niin kuin taustalla, että meillä on materiaalia, mistä lähtee kehittämään, mutta myöskin päästään sitten vaikuttamaan siihen, että minkälaista on hyvä perhehoito tulevaisuudessa. Mun nimi on Tuija Ostet ja toimin täällä Päijät-Hämeessä tämän valtakunnalliseen muutosohjelmaan LAPEen kuuluvan Päijät-Hämeen projektin päällikkönä. LAPEssahan, kuten meidän nämä rollapitkin täällä kertoo, niin LAPEn tämmöinen kuningasajatus on kehittää palveluita siihen suuntaan, että tarjolla on sopivaa tukea oikeaan aikaan, sopivaan aikaan. Ja mä ajattelen, että tämä perhehoito on tietyssä kohtaa, se on nimenomaan sopivaa palvelua, sopivaa tukea silloin, kun tilanne on mennyt siihen pisteeseen, että sitä tarvitaan. Ja siinä mielessä sen kehittäminen on nyt ihan paikallaan myöskin täällä Päijät-Hämeessä. Me kuullaan tänään meidän päivän ohjelma. Menee siis niin, että me lähdetään tästä mallinnuksesta liikkeelle ja meillä on täällä THL:n asiantuntija paikalla. Mutta sitten me myöskin kuullaan, koska tietenkään perhehoidon kehittäminen niin ei lähdetä mistään tyhjästä tai pisteestä A täällä Päijät-Hämeessäkään, vaan sitä on kehitetty ja meillä on paikallisia tai siis alueellisia kehittäjiä täällä paikalla. Ja jos ajattelee noin tilastojen valossa, niin siinä mielessä ehkä niin kuin Päijät-Hämeessä on myös tarpeen kehittää, koska me sijoitutaan perhehoidon niin kuin käytössä sinne keskitasolle. Et on maakuntia, jossa perhehoitoa käytetään sijaishuollon muotona enemmän. Mutta tietysti on sitten myöskin niitä, joissa on ehkä, niin kuin, että me sijoitutaan noin tilastojen valossa aika sinne keskivaiheille. Sitten me vähän perehdytään siihen, että miten perhehoito on muuttunut, koska me kaikki tiedetään, että se on lainsäädännössä nykyään tämmöinen ensisijainen harkittava sijaishuollon muoto, niin katsotaan sitä vähän, että miten tilanne on kehittynyt. Ja sitten kuullaan kommenttipuheenvuoroja asian tai osallisilta, jos nyt niin voi sanoa, että meillä on perhehoitajia ja myöskin Perhehoitoliiton puheenvuoro. Siinä välissä meillä on 10:ltä tarjolla tuossa ulkopuolella kahvia. Ja sitten lounastauko pidetään tuolloin noin 15 vaille 11. Ja iltapäivällä päästään sitten näihin pienryhmiin. Ja te olette toivottavasti saaneet postia, jossa teidät on jaettu näihin pienryhmiin. Täällä aivan hyvin voi olla paikalla ihmisiä, joille tämmöistä postia ei ole tullut, koska niin kuin siinä, se on hieman nämä osallistujajoukko on elänyt tässä, niin ei mitään hätää, varmasti mahdutte mukaan ja katsotaan sitten iltapäivän aluksi, että ryhmät on suurin piirtein tasasuuruisia. Mutta palataan vielä lounastauon jälkeen siihen, että katsotaan tämä pienryhmiin jakautuminen ja ohjeistus niihin niin vielä tässä yhteisesti. Sitten pienryhmätyöskentelyä sinne kahviin asti ja sitten vielä vedetään yhteen ja katsotaan, että mitä tämän jälkeen, miten ehkä jatketaan tätä kehittämistä täällä tämän jälkeen. Näillä sanoilla toivotan meille kaikille tosi hyvää ja,
ja tämmöistä ajatuksien täyteistä päivää perhehoidon parissa.